Rukous on kuin pieni kuiskaus, jonka lähetämme ylös taivaaseen. Se voi olla pieni huokaus tai suuri huuto. Se voi olla riemun kiljahdus tai hiljainen pyyntö. Rukoukselle ei ole olemassa oikeaa muotoa. Kaikki kelpaavat Jumalalle. Rukoillessamme olemme paljaita. Annamme itsemme sellaisena kuin olemme Jeesuksen eteen. Tiedämme, että kelpaamme juuri sellaisena kuin olemme. Rukous voi olla myös säveliä. Nyt kuuntelemme kappaleen Kätesi suojassa. Ihan pieniä, meidän puolestamme rukoillaan ja meille opetetaan iltarukous. Ehkä isä, äiti tai isovanhempi sen meille opettaa. Näin jatkuu sukupolvien ajan. Rukous tuo turvaa ja jatkuvuutta elämäämme. Meillä on aina turva lähellämme. Tiedämme, että aina kun laittamme kädet ristiin ja lausumme rukouksen, meitä kuullaan. Jeesus on itse opettanut meitä rukoilemaan, sanoen: Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta. Sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen.